Seuraavaksi evankeliumin toinen askel. Me aletaan puhua siitä, kuinka synti erottaa meidät Jumalasta. Eli kun me katsotaan tätä meidän maailmaa, jos Jumala loi aluksi kaiken hyväksi, Jumala loi meidät suhteeseen hänen kanssaan, mutta kun me katsotaan tätä maailmaa, me voidaan nähdä, että täällä on tosi paljon kipua ja kärsimystä. Ihmiset satuttaa toinen toistaan. Ja se henkilökohtainen suhde Jumalan kanssa tuntuu etäiseltä tai jopa mahdottomalta. Mitä tapahtui? Miksi näin tapahtui? No, silloin kun Jumala loi ihmisen, Jumala on itsessään täydellinen rakkaus ja täydellistä rakkautta ei voi pakottaa. Jumala halusi rakkaudessaan antaa ihmiselle vapaan tahdon, että me saadaan itse päättää ja valita, halutaanko me seurata Jumalaa vai seurata, mitä me itse halutaan tehdä. Koska silloin se ei olisi aitoa rakkautta meiltä, jos meillä ei olisi sitä valinnan varaa. Jumala siis salli meille sen valinnan, mutta ongelma tuli siinä, kun joka ikinen ihminen ensimmäisestä lähtien valitsee ihan omalla vapaalla tahdollaan rikkoa Jumalan tahtoa vastaan. Me valitaan oma tiemme Jumalan tien sijaan, mutta mitä tapahtuu on, että tämä erottaa meidät Jumalasta. Ja se meidän pahat teot, ne asiat, mitä me tehdään, mitkä on Jumalan tahtoa vastaan, koska Jumala on pyhä ja oikeudenmukainen, ne erottaa meidät hänestä. Ja se synti tulee meidän väliin. Ja samalla tavalla, koska Jumala on oikeudenmukainen, hänen täytyy rankaista synnistä ja niistä rikoksista, mitä me tehdään. Ja sen takia me ollaan pulassa. Meidän yhteys toisiimme, itseemme ja Jumalaan on mennyt rikki. Se henkilökohtainen suhde on mennyt rikki. Ja meitä odottaa vielä ikuinen erotus Jumalasta, eli helvetti. Onko mitään tehtävissä? Tämä on se evankeliumin toinen askel.